Varmista ennen Google TV-streamerin käyttöönottoa, että sinulla on kaikki pakkauksessa tulleet tuotteet. Google TV-streamer, virta-adapteri ja USB-johto, Voice Remote kaukosäädin sekä 2 AAA-paristoa. Tarvitset myös erikseen myytävän HDMI 2.1 johdon, Google-tilin, Google Home-sovelluksen sekä Wi-Fi- tai Ethernet-yhteyden. Aseta ensin paristot kaukosäätimeen. Yhdistä seuraavaksi laite USB-johdolla virta-adapteriin ja kytke adapteri sähköpistorasiaan. Yhdistä sitten laite televisioon HDMI 2.1 johdolla. Vaihda televisiossa samaan HDMI-tuloon, johon yhdistit laitteen. Näet television näytöllä kehotteen muodostaa kaukosäädin laitepariksi. Aloita laiteparin muodostus painamalla kaukosäätimen takaisin ja aloitusnäyttöpainikkeita yhtä aikaa pitkään, kunnes valo vilkkuu. Kun yhteys on vahvistettu, voit jatkaa Voice Remotein käyttöönottoa. Valitse vaihtoehdot navigointi- ja valintapainikkeilla. Valitse kieli. Nyt on aika lisätä Google TV Streamer puhelimen tai tabletin Google Home-sovellukseen. Jos sinulla ei ole Google-tiliä, mene osoitteeseen accounts.google.com. Aloita tilin luominen napauttamalla Luo tili ja seuraa ohjeita näytöllä. Jos sinulla ei ole Google Home-sovellusta, lataa se Google Playsta tai Applen App Storesta. Avaa Google Home-sovellus ja napauta Napauta laitteen lisäämispainiketta. Napauta Google Nest-laite tai yhteistyökumppanin laite. Valitse koti. Kun sinua kehotetaan muodostamaan yhteys Google TV-streameriin, napauta Kyllä. Seuraavaksi sinun pitää antaa sovellukselle lupa käyttää kameraa QR-koodin skannaamiseen. Skannaa televisiossa näkyvä QR-koodi laitteellasi. Sovellus ja televisio on nyt yhdistetty toisiinsa. Sovellus opastaa käyttöönoton seuraavissa vaiheissa. Lue juridiset ehdot. Valitse huone, jossa haluat käyttää laitetta ja anna laitteelle yksilöllinen nimi. Aloita Wi-Fi-verkkoon yhdistäminen valitsemalla verkko ja napauttamalla Seuraava. Varmista, että käyttämäsi puhelin tai tabletti on yhteydessä samaan Wi-Fi-verkkoon, jossa Google TV Streamer otetaan käyttöön. Voit yhdistää laitteen myös suoraan reitittimeen tai modeemiin Ethernet-johdolla. Napauta Jatka ja kirjaudu Google-tilillesi. Lue tiedot Googlen palveluista ja ota Google Assistant käyttöön. Valitse nyt sovellukset, joita haluat käyttää Google TV:ssä. Google TV personoidaan valintojesi mukaan. Tarkista valitut sovellukset ja napauta Seuraava. Valitse jokin lepotilan näyttö, joka aktivoituu, kun näyttö ei ole käytössä. Voit valita lepotilan näyttöön Google Kuvat diasarjan tai valikoituja kuvia ja taideteoksia. Jos haluat saada Googlen laitteistotuotteita, palveluita ja tarjouksia koskevia sähköposti-ilmoituksia, napauta Rekisteröidy. Voit myös valita Ei kiitos. Sovellus on nyt käyttövalmis. Jatka käyttöönottoa televisiossa kaukosäätimellä. Ota ensin kaukosäädin käyttöön, jotta voit ohjata television äänenvoimakkuutta sekä käynnistää ja sammuttaa television. Valitse television näytöltä, ota kaukosäädin käyttöön. Valitse äänen toistamiseen käytettävä laite sekä television merkki. Kuule kohta musiikkia. Valitse Seuraava ja kuuntele ääntä. Jos ääntä ei kuulu, varmista, että äänen voimakkuus on kuuluvalla tasolla. Tarkista äänenvoimakkuuspainikkeiden toiminta osoittamalla kaukosäätimellä televisiota ja painamalla vuorotellen äänenvoimakkuuden lisäys- ja vähennyspainikkeita. Jos äänenvoimakkuuspainikkeet toimivat, valitse Kyllä. Seuraavaksi otetaan virtapainike käyttöön. Paina ensin virtapainiketta kerran. Television pitäisi sammua. Odota vähintään 8 sekuntia ja paina virtapainiketta uudelleen. Television pitäisi käynnistyä. Jos virtapainike toimii,
Valitse kyllä. Google TV-striimerin kaukosäädin on nyt käyttövalmis. Valitaan sitten lisäasetuksia ja ominaisuuksia Google TV-striimerissä ja Voice Remoteissa. Aloita oman pikavalinnan luominen kaukosäätimessä painamalla tähdellä merkittyä räätälöitävää painiketta. Valitse, avaako räätälöitävän painikkeen painallus Google-kotipaneelin, jonkin sovelluksen vai laitteiden tuloliitännät. Seuraa sitten ohjeita. Jos haluat muuttaa omaa pikavalintaa, paina räätälöitävää painiketta 1-2 sekunnin ajan tai avaa asetukset. Jos haluat käyttää Google TV:n aloitusnäytön oikean yläreunan kotipaneelia, avaa Pika-asetukset hallintapaneeli asetuskuvakkeesta. Valitse kotipaneelilaatta. Sinua kehotetaan sallimaan kodin laitteiden ohjaus television kautta. Kun olet tehnyt tämän, näet kotipaneelissa kohdat Spaces ja Suosikit. Voit etsiä kadonneen kaukosäätimen painamalla Google TV-striimerin takaosassa vasemmalla olevaa painiketta. Kaukosäätimestä kuuluu löytämistä helpottava ääni. Ääni lakkaa, kun painat mitä tahansa kaukosäätimen painiketta. Voit etsiä kaukosäätimen myös Google Home-sovelluksella. Jos jossain kotisi laitteessa on Google Assistant sisään rakennettuna, voit myös pyytää assistanttia toistamaan merkkiäänen kaukosäätimestä sanomalla Hey Google, where's my remote? Siinä kaikki. Google TV Streamer on nyt valmis käyttöön.